Hello! Hei, lähdetään heittää pikku rullistelulenkki. Tänään vähän tällainen kevyempi, aika kuuma keli, 26 lämmintä, niin fiilistellään ja nautiskellaan kesästä ja auringosta. Aku, lähdetäänkö hiihtämään? Häh? Miten on? Niin justiin. Kyllä, se on hyvä käydä rapsutella ja sitten mennään. Lähteekö Leo mukaan hiihtää? Lähdetäänkö hiihtämään? No ei sitten. Mennään sitten ihan yksin. Itse tykkään käyttää perinteiselläkin mentäessä niin luistelumonoja, koska on vähän korkeampi toi nilkka ja tukee sitten vähän paremmin sitä menoa, niin antaa sellaista luottoa siihen. Varsinkin kun ilman jarruja mennään, niin on vähän parempi touchi. Kesä kun on, niin aurinkorasva. Ihan pakollinen. Toi on hyvä mesta. Kymppi tultu. Vielä ehkä vois 10-20 mennä. Eilen menin 30, niin tänään ehkä sellainen vähän lyhyempi. Reilu 20 riittää. Ei muuta kuin monoa toiseen eteen. Tänään rullaa jopa ihan yllättävänkin hyvin. Eilen tosiaan pitkästä aikaa kävin hiihtämässä. Oli yli 3 viikon tauko. Ja eilenkin kulki ihan hyvin. Tuntui, ettei se ollut niinku päivääkään taukoa. Mutta nyt täytyy vaan vähän malttaa, kun aina tuppaa innostua. Lähdetään katselemaan vähän uusia mestoja. Se on niin kivan näköinen mäki, mitä en ole koskaan mennyt, että pakko testaa. Mennään kevyesti. Olipa mukava mäki. Todella mukava. Oli kyllä tosi kiva mäki. Toi pitää vetää uudestaankin. Näissä mäissä on vaan aina se ongelma, että yleensä niiden jälkeen tulee hirveä alamäki. Ja mehän ne alamäistä tykätä yhtään. Täällähän varuiksi ottaa sukset pois ja kävellä pikkusen, niin ei tuu ylläreitä. Pikkusenkin vieraampi toi lasku, niin parempi pelata melkein varman päälle ja köpötellä alas. Mä oon tämänkin kerran autolla tosta vierestä mennyt, tai useamminkin mennyt autolla vierestä, mutta sillä silmällä katsonut mäkeä, niin tuossa on muutama sellainen, tai yksi sellainen pahempi mutka ainakin, missä saattaa olla vähän hiekkaa siellä alla, niin ei uskalla.
No, ehkä seuraavalla kerralla sitten pystyy jo laskettelemaan. Tästä kohtaa meikäläinenkin uskaltaisi jo lasketella menemään. Vähänkö nämä laput on ärsyttäviä? Vaimo tykkää aina leikkaa noin joka paikasta pois, niin nyt saa luvan leikata. Hiihtohanskoista. Mukava lenkki. Reilu 25. Tuollainen kevyt rullailu. Ihan hyvin kulki. Ois voinut mennä lisääkin. Mutta yrittää nyt vaan malttaa. Ehkä huomenna sitten taas. Tai ylihuomenna. Pitää katsoa. Mut joo, oli mukava. Mukava lenkki. Upea keli. Ehkä tää ensimmäistä kertaa ikinä oli toi GoPro mukana, niin täällä väliin nousi täältä vähän tänne ylös. Se rupesi vähän hankaa tuolta kainaloa ikävästi, mutta semmoista se välillä on. Nyt voisi hetken istua ja sitten ehkä syömään ja huilaamaan.